Timi Hietala, sait vihdoin viime palloa kainaloon ja aika mukavasti kulki. No kyllä joo, että oli mukavaa kun pääsi pelaamaan pohjois-etelä suunnan foodista, missä on niinku omimmillaan ollut aina. Että se on joo, aika semmoista sanotaanko powerjuoksua tuli sieltä, että luultavasti jardeja tulee ja pallonkantoa tulee lisää. Muistanko mä oikein vai silloin kun sä tulit edustusjoukkueeseen, niin hyvä teillä eka peli, kun teloit nilkkas? No se oli itse asiassa sitä edeltävä kausi, mutta sitten heti eka kausi, kun olisi ollut fullbackinä starterina, niin heti eka peli ja leikkaukseen siitä sitten kausi ohi siinä heti ekas pelissä. Mutta aika sitkeästi olet vain jaksanut ja jatkanut. Kyllä joo, että kyllä tässä on koittanut duunia tehdä ja että toivotaan, että se vielä tuottaa hedelmää. 6-0 kentällä. Uskoitko, että ollaan näin hyviä tässä vaiheessa kautta? Kyllä mulla itsellä oli luotto ainakin siinä kohtaa, että ties toki siinä, että siinä on heti alkukaudesta pari tosi vaikeaa vieraspeliä, että on Kuopio, oli Roostersi, mutta meillä on ukot tehnyt tosi paljon duunia, meillä on pysynyt hyvin sama runko kuin viime vuonna ja kyllä mä uskoin silti meidän tekemiseen koko ajan. Mitä se antaa sulle, kun joukkueessa on semmoinen running back kuin Christian Powell? No kyllähän se avaa sitä pelikirjaa, että sehän CP:hän pystyy niin kuin tekemään pelin melkein tyhjästä, että se on niin kuin todella vahva ase siinä hyökkäyksessä, että se avaa tosi paljon, mahdollistaa tosi paljon pelejä tuossa hyökkäyksen puolella. Mutta oletko sä pystynyt imemään oppia sieltä? Onko tullut hyviä vinkkejä? Kyllä sit on, että niin kuin jos olisi fiksumpi, niin saisi varmaan enemmänkin imettyä, mutta Hyvä näin. Pikkuhiljaa. Hyvä näinkin. Kiitoksia. Kiitoksia.